Moikka, täällä Rainbow Panda ja Sartsuliini, eli Moi. Pixelated Girls. Apua, mä en oo tottunut siihen nimeen. Me säädetään Pärinässä. Mm. Me Hyvä päristään paikka. Pärinässä suomennus, eli ollaan Pärinässä. Ollaan joulusessa Pärinässä. Oh god, oh god, oh god. Ja näistä jäistä God. tulee ihan sairaan isot speedit. Yeah! Oh my god, Semmoista. toi speed. Oh. It's Santa Claus. Yes. Okei, mitä mennään tekemään ekaksi? Pitikö meidän tehdä jotain? Tämä piti oikeastaan. Katsotaan, että mitä kaikkea täällä on. Mä sanoisin, että tää on varmaan niinku tyyli jossain peruspavnin yläpuolella. Mennään vaikka Lucky Skywarsiin. Joo. Mä menen sinne jo. Mikä se on? Mä en oo koskaan kokeillut. Oota, OP Skywarsi. No, voidaan mennä sinnekin. Minä Missä me ollaan? Mä en oo käyttänyt tätä. Vai haluatko mennä johonkin muuhun serveriin? Vai no, Ei ihan tarvitse. sama. Mennään OP Skywarsiin. No sitähän mä just sanoin. Kun mä löytäisin sen Skywars. Mennään sit tossa OP Skywars. Mä näen sun skinin käden. Okei? N. Y. T. Nyt. Yes! Ollaan samassa. Okei, mä en oo koskaan sniper kuolema. Miten näitä coins Mä en tiedä. Panda, ollaanko me vierekkäin? Mä mulle Optifinea. Mä en näe sua. Mutta katsotaan olla tappamatta. Hei, muuten saiks täällä tiimata? Mä oon kyllä mun mielestä. Sais Steamita. Tiimita. Mä oon huono ottaa chesteistä, kun mä jotenkin lajittelen sen chestin. Mä en tiedä miksi. Mä nyt vaan otan sieltä ihan sikana vaan kamaa. Ja kohta kun tulee niskaan silleen haista vak. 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 What is vak? I don't know. Or what is wrong with me? Tony Andrew. Ei, panda, ei. Ei. Elä ala nyt kuolemaan. Ai täällä on alaisesti. Täällä on äärehelmi. Pitääks mun tehdä jotain sille? Mille? Äärenchesti. Näin. How to speak. Ei. Mitä mä säädän? Ei. Panda. Focus. Mä en tiedä mitä sä säädät. Mulla on kaikissa armoreissa. Mulla on 2 povia, mä ihmettelenkin. Mulla on kaikissa Isku 2 vai voima 1? Mulla on isku. Kumman otan? Hei, onks sä siinä? Et. Paskat. Mä oon huono. Ai olihan mulla jalkineet. Povil. Voi pintule, kun mä oon huono ampuu povil. Oh god. Siinä meni kaikki nuolet heti. Panda! Upsis. Voi. Ai! Okei, mä oon huono povittaa. Fuck me. Oh. Damn. Hei, saiko sä enderpearlia? En. Ja mut loppu nuolet, voi paskat. Onneksi mä voin vetää kultaomenan nassu. Missä sä oot? Oho! Carrots. Kuoliks sä nyt? What makes you think that I died? Sorry, mä en sais puhua englantia. Tai kyllä mä saisin, mutta mä en... Mä saisin, mutta mä en sais. Kuolit sä? Mä en tykkää pelata, jos kukaan ei ole mun lähellä. Mua ärsyttää ja mua alkaa häiritseä se niin paljon. Onks tää refillit? Mä en tiedä. Mä en oo pelannut miljoonaa vuotta täällä. Panda, mä oon huono tässä. Niin joo, minäkin. Joo. Shocking fuck. En mä tiedä miksi mä tein ton, mutta... Ai! I've got 3 arrows. 3 arrouria. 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 Mä oon hyvä englannissa. Arrouria. Mikä on arrow? Hokkus pokkus. Mitä hittoa? Mikä vittu on hokkus pokkus? I'm so sorry, kiroilu. Mitä hittoa? No, mikä on Mä oon hyvä näissä. Mä oon niin hyvä näissä.
Kuvan blokkas tyylin ton tien tänne. Tarttu, älä ai jaa, sinä. Älä! Onks täällä tiimalta varoittaa mun tyyppi? Mä hakkaan sitä kultaa oven alla, mä en tiedä miksi. Ei saa säikytellä. Se tippuu. Heippa! Ota mä sen oven. Saaks täällä tiimata? Kyllä mun mielestä saa. Saako? Saa, et kukaan ei oo niinku sitä kieltänyt. Hei, tule tyyppi sieltä ylös. Panda tuu helppaa me. Anteeksi. Mä tuun sen selkää, mä lyön sitä selästä. Hei, se ei osu mulle. Oh! Heitä mullekin jotain. Koska Rainbow Panda yty. Varo, tyyppi. Auta. Juu. Oh no, mä tipuin. No! Panda! No! Oh, vai. Mä tulin toiseksi. Mä olin kolmas. Ja N. N-Y-T. Nyt! Pääst sä? Mm. Samaa, et päässyt. Pääsin. Ai kukko, mä lähin. Panda! Se oli äsken mun nenän edessä. Ai Okei, no mennään. Mennään uudestaan. Ota. N-Y-T. Nyt. Pelattu 1, tappoja 2. Ei, joo, täällä saa tiimata. Täällä on taas tää... Ei tiimei, kyllä tiimit. Kyllä tiimit! Me tiimataan, jos me halutaan. Oh my god, se alkoi jo. Niin alko. Mä oon tottunut siihen alkulagiin siitä hypikselistä. Kuka pelaa Hypixel? Hypixel huono. Ei oo. Hypixel on hyvä. Niin onkin. Siellä yleensä pelaan eniten. Mulla on ongelma. Mä en osaa enää pelata Minecraftia ilman kavereita. En mäkään. Mua on siis se probleema just, että se on niin jotenkin hirveän outoa yksin pelata. Ja sit mun omilla videoilla mä en koskaan puhu, jos mä oon yksin. Mä unohan sen, että mä kuvaan. Että niinku kaverit yleensä pitää mun niinku fokusin. Tää on mun englanti-suomi mashup. Mä oon vieläkin ylpeä siitä. Kuulostaa niin kauniilta. Ja mä sain vaan 8 kultaomenaa, että tästä ei ehkä tuu mitään hyvää. Mä sain vaan 15 kultaomenaa. Tyyppi sai vaan 15. Onneen. Ja mua joku heittää perseeseen lumipallo. Toin yhden tyypin. Onneen. Kuten huomasit varmaan. Juu. Hyvä panda. Mä menen tohon hakemaan chestia. Sieltä tulee Oh god. Siinä meni viimeinen nuoli. Panda! Oh god! Ja joku tulee lumipalloin niskaan. Se huomasi sen, että mulla ei oo. No, mä voin I got carrots! Mä voin tappaa ton. Mulla on karrotteja, se ei voi tappaa mua. I'm indestructible. I'm indestructible. Determination that is incurred. Sorry. Elää, ei mä sanonut sulle vaan ai. No kiinnostaa. Kuulit sä? En! Ai! Chicken, hävitti. Ai! Ei merkki. Ei! Why, panda? Mun pitää spektata sitä. Oliks tän joku? Mitä hittoa? Ai jaa, et sä kuollut vielä. Iine. Okei, siltä taisi loppuu nuolet. Mut ei loppu. Ai jaa, sä bovitat sitä. Älä kämpi suoraan keskelle vaan. Siellä on fightti. Go. En mä sitä voita. Ihan sama. En mä haluu. Where's the try? Apua, täällä on 2 tiimiä varmaan vastakkain. Mä arvasin. Mä jotenkin nyt arvasin tän. Haistakaa paki vittu. Hei. Vai palas. No! Mä oon ylpeä susta. Tappoja 3, pelattu 2. Okei, N. Odota! Ai. En mä oo siellä. Mulla on tappoja 1. Nyt! Mulla on voittojakin 1. Mistä lähtien mä oon voittanut? Päässä. Onks se Juu. samassa? Juu.
Mä en tajunnut, että mä voin katsoa tosta sivusta. Ja unohdin hiljaisen hetken. Nyt koitan muistaa. Oh god. Otin hittiä. Tai en ottanutkaan. Mikä on Mä luulin, että mä otin hittiä, mutta sit mä en ottanut. Mä oon varmaan vai kiertää vai jotain random saaria täällä silleen. Don't care. Mä kysyin, että mikä on hiljainen hetki? Se, että niinku bändikemis pystyy vaan sen 10 minuuttia kuvaa kerralla. Niin se, että se välissä oleva. Ettei se niinku silleen randomisti pätkäse. Missä täällä on se, onko siellä 3 chestiä? Täällä on 2 vaan. Oh! No turhaan sitten. Niin. En tietenkään turhaa etten jotain 3 chestiä. Täällä on 2 vain. Ja joku tyyppi on keskellä. Jippi. Povitetaan sitä. Ko? Mua povitetaan täällä. Nyt on vähän vaikeet. Mä kerron näin jotain nopoja, jotka luuli, että Sky-versio on Skyblockia. Ne alkoi rakentaa. Oh. Ja ne alkoi farmaa ja kaikkea. Fuck me. Mä tiputin yhden. On. Muahaha. Lähtisikö keskelle? Mä ainakin ei lähteä kohta. Just have to sort my stuff. Onks sulla toi Enderpearl? Ei. Well. Jos mä menen keskelle, koitan tappaa sen, niin sä tuut perästä. Joo, mä teen nopea polku vähän sinne päin, että mä niinku pääsisin sinne. Ai paskat, joku heitti mut alas, no. Hyvä panda. Okay, I'm dead. No! Oh my god, toi ääni. Anteeksi, jos mun ääni on oudon kuulunen. Anteeksi munkin puolesta. Mulla saattaa olla. Mulla on kipeä. Tappoja 4, pelattu 3. N-Y-T. Nyt. No ei. Yes. Arju, sä oot mun vieressä. Sä oot siellä. Mitä? Oh, ai. Miten tässä pitäis niinku... Oi ei, otakaa 1 minute. Ei, mä suojaan sua. Ehkä. Well, nope. Sun joku soitti ovikelloa. Kuka meni avaa? Minä. Ai jaa, sä avasit noin nopeasti. Joo. What? How is that even possible? Like, I mean, what? I mean, like, what? Yes, that is exactly how... Miten mä oon näin hidas ottaa chestei? Joo, mä tarvin housut. Missä on mulle ihanan pinkit housut? Oh my god, toi yksi tyyppi kuoli jo nyt. Oikeesti? Mä tapoin sen. Yes. Toi nauru oli kaunis. Miten sä tapoit? Povit. Kiva. Ja mulla ei oo näköjään toista. Niinku tämmöstä saarta. Vai mä tuun sun saarelle. Eikö tuu? Tee itselleni veden, niin mä voin ottaa siitä kiinni äkkiä. Woo! Toka killi! Jou! Varo! Apua! Enks ollut aika nopee? Olit. Sairaan nopee. Kaikki luulee, että me nyt niinku, että ne alkaa povittaa meitsiksi, koska jotenkin, et... Mä sain, että sä tipuit. En. Oh my god. Et niinku, et tappakaa toi. Et niinku, ne luulee, että me aletaan tappelemaan. Ei, sori, mä katon. Hei, varroveita chestis. Okei. Tää peli alkoi hyvin. Ai! Tää on kaikkea noboja. Mä sain pallosta päähän. Ei kakka. O2 osumaa. Tonne alas. Varo. Tonne alas. Anna mulle nuolia. Au! Mitä sä tarvit? Nuolia. Tai kananmunia.
Missä on tyyppi? Ai tuolla. Mä tiputan tuon. Siellä alhaalla. Tiputan tuon. Osu! Anna mulle. Vähän ylö. Noin. Woo! Ei! Se tippui sen jälkeen. Oikeet. Jee! Nyt. Secure me. Mä pidän koko ajan asetta latauksessa, että jos joku hyökkää. Asetta. Kato nyt mä tuun näin hitaasti. Hei, tuolla alhaalla on vielä yksi. Mä saan sen. Ei. Hei! Ei, mä tipuin. Me keskelle. Kuka mut oikeesti... Miten se pystyy tiputtaa mut? Siinä on niinku lasi ja vaikka mitä. Sitten se vaan tyyliin tiputtaa mut siitä silleen jou. Help me! I can't, I'm just... Watch out, he's coming. Ow! No! Oh. No. Oh my god. Okei, eli... Oita mä tuun kohta. Tappoja 6, pelattu 4. Okei, tauko nyt. Näin, nyt kaikki takana. Tai kun taas täällä. Älä katso tota skinniä, toi on tyhmä. N, Y, T, nyt. Nyt! Päästä. Joo, missä sä En päässytkään. No, pelataan nää pelit, katsotaan, että kuinka hyvin kummallakin menee. Mennään uuteen. Ei mennä. Niin, mä menin jo. Mä en. Okei. I ain't coming before I win this game. Oh my god, toi... What was English. that voice? Mä en tykkää tästä saaresta, on liian pieni ja ahas ja kaikkea, mä tipun kohta. Jos niinku yksikin povittaa mut nyt, niin mä niin rakeen. Niin, Rake kuittaa. Mene vielä. Mitä sä luulit? Hetikö rage quit vai? Jos on huono mappi, niin... Tietysti, sillähän kaikki Rake kuittaa. Woo! Mikä hoke paperi tuun kohta? No ehkä mä voisin jättää jotain random kamaa tänne. Ja puhelen nyt samalla kun kuva. Fuh! Woo! And this is how you do it. Except. Lovit. Yksikin hitti ja mä oon kuollut. Onkohan se taas ja taas kerran miljoonan vuoden hiljaisuuden jälkeen sanon yhden sanan. Ja sekään ei olisi niinku mikään kovin tärkeä. This is how you do it. I don't wanna die. Mitä ihmettä? Well. Tappoja 8 pelattu 5. No,
ainakin se menee paremmin kuin viime kerralla. Sillä on niinku Sartsu Afkissa mä vedän yhden pelin. Ja katsotaas. Ei, mä en voi vielä hankkia mitään. Koitan nyt tällä kertaa olla kuolematta ekana. Näin, no en mä kyllä kertaakaan kuollut ensimmäisenä, mä oon yleensä ollut ensimmäinen, joka tappaa. Mutta I don't care. Tää on niin OP-kamat, kun vertaa siihen Hypixelin niinku Insaniin, joka on aika lailla OP. Tää on niin helppo saada kaikkea tavaraa, kuten niinku bovi. Tosin nuolia ei oo niinkään. Valmiina? Jes, mä kyllä kuvaan, mä nyt vedän tän yhden matsin vielä. Ei. Äsken olin yksi kahdesta viimeisestä. Niin. Miksi täällä OP-Skyverit niin plotee? Täällä Lobyssa ei oo mitään parkouria. Kun ollaan tyhmiä ihmisiä, niin ollaan tyhmiä. Ai jaa, porkkanoita taas. Onks joku superporkkana? Lol, toi ei auttanut kyllä yhtään mitään, mutta... Se kuka tunnistaa biisin saa hyvän. Saa 10 plussa. Ja se kuka tunnistaa Pandan biisin saa siitä vielä. Oliko se sama? Mitä me hyrältiin kummattiin? Mun ääni ei ollut kamala äsken. Kukaan ei kuullut mitään. En osaa avata luukkuja. Mitähän täällä tekee? Mitä? What? Juin kaakaota. Ei kun mä vaan ihmettelin, että mikä ihme siinä oli. Niin, join kaakaota. Ei ku... Ai se ryystäminen. Ei. Can't you listen to me for even once? Vala, fuck, joi. Did you die already? Miksi ihmeessä? I don't need those. I saw... Pelihaku. Pelihaku? Hyppää portaalin ja pääset seuraavaan peliin. Oh god. Oh god, no. Panda, tulee. Never. Not before I will win this damn game. There's like only 3 guys left. Anteeksi. Mä tiedän mitä mulle on sanottu englannin käyttämisestä. Englantia käytetään vain hartoissa ja vaarallisissa tilanteissa. Ei, ainoastaan silloin kun muutkin ihmiset tahtoo puhua sitä. Ei Panda, niin mähän sanoin, mutta ei Panda ei usko. Panda on jäädäpää ja sanoi. Ei,
Not today. Not today. En helkkareissa usko. Se kuka ei pelaa Growtopiaa, niin hyvä ihminen sille. Hyvä ihminen sille. Joo. Ja vaikka... Ei! 10 plussat silleen, jos pelaa Growtopiaa. Mä oon silleen, what you trying to do? I know he's coming, and I know I'm in the greatest danger of them all. Mä oon tässä just silleen, nope. I ain't doing that. Nope. Swagger asshole. Nope. Not today. Not fucking today. Sano, kun oot pelannut pelis. Mä mennyn heittämään. Oh no, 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 no. Hei. Sori kun unohdin taas sille se hetki. Oh! Mä... Okei, N. Hei, odota. Mä pelasin toista N. peliä. Nyt. Nyt. Mulla ei oo Growtopia, by the way. Yeah, it's so happy. Voi ei, tää on 12 mappi. Me ollaan panda vierekkäin. Panda lukiti. Mä en nähnyt sua! Mä asun selän takana. Missä ne sestit on? Sesti! Mä Kuinka monta sestiä? Mä en tiedä. Ootko pelannut ennen? En oo pelannut tätä mappia. Tää on varmaan uusi mappi. Kertokaa alhaalla, onko uusi vai ei. Koska me ollaan tietämättömiä. Tai ainakin mä oon. Hei, mä en oo. Et niin. Sä oot viisas ihminen. Koska asshole. No, mä en saanut chestplatea. Voi kakanka. What? How am I supposed to get through that? Why can't I just... What is this? What you trying to do? I won that chest and I even... Täällä on 3 chestia. Free chest. 3 chests. Jep. Ja yksi on tämmösen kalterin takana. No joo, huomaan. Sitä on vähän vaikea hajottaa. Sitten vaan silleen, en huomannut. Haluun jostain chestplate itselleni tai mä oon kuollut. Hei, täällä kuoli jo yksi. Hei. Kerrankin mä en ollut se, joka tappoi sen. Panda. Toisia ihmisiä pitää tappaa paljon, että saa pisteitä. Häh? Sori, mä en kuunnellut. Tää. Mä just tämmönen... Panda, sun saarelle tulee joku. Talvikki. Sinä. Minä. Niin, koska toi Talvikkikin oli vähän aikeissa. Hehehehe, et tuu. Tää on mun kaveri. Saiko sä chestplatea? Joo. Ei. Siis. Mä luulen, että sä tarkoitit, että saanko mä sen chesti. Ai jaa, mulla oli boostitkin. Saanko mä Povi? Et sä saa. Mä oon parempi, hei. Niin, mut eikö sä saanut omia? Yes. Tää kuolee hirveet porukkaa, sorry mä syön kultaisia omenat, vaikka niitä ei oikeastaan sais vetää noissa. Lähdetään kattoo tuolta alalta. Yritä pärjätä. Siis saakka ne kuulet. Mä tipuin. Panda! Melkein. Missä? Alhaalla. Älä pääs ketään meidän saarelle. Muuten mä oon kuollut. Onko sulla joku vesi vai mikä? Vesi. Tukitaan se. Jos tukit, niin mä... Kierretään sut. Hiertä rauhassa.
mä teen täällä tämmöstä isoa muuria, niin kukaan ei pääse. Että oikeastaan aika kauan niinku tulla, jos haluaa tulla. Niin, täytyy vaan rakentaa tie yli. Panda! Shut up. Tule! Tule! Ei pääse. Ei pääse. Elää. Nyt Joku ota voitti keskeltä. rauhallisesti. Tonne katsi ehkä mennä, siellä on 2 tyyppiä, ne varmaan tiimaa. Ai, Anteeksi. sikaa. Se kuulta. Onko sulla äärehelmi? Ei. Varo. Bovi. En tiedä Putton. mistä. Putton. Ten. Nuoli. Tossa on 1 nuoli lisää. Eli joku bovitti meitä. Ai! I am die, it's a die, it's a die. Minä lähden pohjoiskoon. Mennään seuraavaksi sen toiseen. Se on niin hyvä peli, siis se Lucky 4 juttu. Haista vitun paskaa. Mä sain sen. Varo. Elää päästä nyt meidän saarelle sit ketään. Why would I? Koska I am die. Melkein. Can I tell you that you would be more like dead? God! Jotkut haluaa, että mä kuolen. Me ollaan hei tiimi. Miksi mä haluaisin, että sä kuolet? Mut joku muu. Come on. Juu. Fiu. Joku tulee ihan kohta tänne. Oh god. Ootas suojaa hetkeksi, mä siirrän Skypeen. Elää panda nopea. Ai. Anteeksi. Missä mä osun Ootas joku koittaa soittaa mulle, missä mun puhelin on. Ei! Okei, älä pääs ketään. Vähän vaikeet. Oottakas. Se meni pieni tauko. No. En tietenkään unohtanut painaa kuvausnappia. Hei, sillä on lovit. Mene. Minä vai? No sinä vaan. Miks minä? En mä osaa tapella. Hei, siellä on... Siis mene sinne ihan sama. Teitä on vaan 3 tyyppiä jäljellä. Joko tapat ne tai sitten kuolet itse. Ai! Moi äiti! Äiti tuli just kotiin. Se soitti mulle äsken, niin... Mä kuvaan niin älä häiritse. Don't! Do not interrupt. Oh god. Why? Wow! No Did ja. I die? No yes. Mut ihan hyvin meni ainakin mun mielestä. Okei. Tää taisi riittää. Tää Joo. on varmaan välyttömän pitkä video taas. Mä en saa liikkua. Mut nähdään ensi videossa siihen saakka. Joo, Moi. nähdään ensi videossa. Tykätkää, jos tykkäsitte. Subotkaa, jos saatte nähdä lisää. En pakota. Tai no Jep. pakotan. Elä. Niin joo, mut nähdään. Oi, sullakin on muutettu Steampunksikin niin nyt. Jää. Jee. Okei, mut nähdään ensi videossa. Se on siihen saakka. Moi moi. Moi moi. Moi. No niin, en mä osaa käyttää bändikämiä.